yleensä aina käännetään niin tästä kotia päin sitten. Tällä kertaa käännetään pohjoiseen. Käännetäänkin sitten etelään. Kulutetaan aikaa täällä. Nyt varmasti. Kuottimalla. Ja se on tänne. Etelä on suuntamme, suuntamme. Päälle perkele. Saatana, saatana. Nokka lähestyy vaan tästä. Oi vai vai. On niin hirveet työtyä tässä. Keittiössä. Laitaa pienemmän. Hops, hops. Ajattelin tuota keitellä. Paistella tästä sipulia ja kyljyksiä ostin tuolta Saksasta kyljyksiä. Pehmitetään vähän näitä sipuleita tässä. Tässähän sit on iltasapuska ja kummasti. Täällä Ystadissa nyt ollaan ja matkahan meni hirveen hienosti. Matkahan meni hirveen hienosti. Kolari meinattiin köpikses ajaa. No niin. Mut ei osunut onne. Näissä on se homma, että osumat vaan lasketaan. Meinas joku musta auto tulla päälle. Verrahan aika pelästä. Voi hitsi. Kyllä mä säikähin. Täällä tuuko ei pysty väistämään. Ja se on oikein puolimmalla kaistalla. On kans tulossa auto ja eikä voi suoraan ajaa toista autoa päin, kun väistä toista autoa. Tässä niinku siviililiikenne. Ja jos on romuralli kysymyksen, niin se voi tehdä. No ei ole mikään romuralli kysymys, se köpiksen ohitus vai. Siitä selvittiin. No, siellä oli kolme kolaria. Nähtiin ja se on niin jännä, kun sit se kolari sattuu. Ja tietysti se rupeaa niinku vasemmalla puolellakin sattumaan. Niin moottoritiellä, niin se jono rupee, vaikka se 90-100 eteenpäin, niin se muodostuu nopeammin kuin mitä sä etenet. Se oli sitten kilometrejä. Seuraava 10 kilometriä saa ajaa ihan, että siellä pelkkää autojonoa vaan. Ennen kuin se rupee sitten sillä lailla purkautua, että viimeiset autot rupes pääsee liikkeelle. No kyllä nää on näitä vielä vedessä pehmennellään sit näitä sipuleita. Sipulin, pipulin, papuli. On herkullisia. Mä
Hän ne toivoo, että laita sitä sipulia niin kyljyksi. Kliisukkeesta. Minä ajattelin, no laitahan minä. Mitäpä minä pikkuselle tekisin. No niin. Nyt se on vähän jäähtynyt, otetaan poweri täysin. Noin. Näissä sipuleissa on nyt sitten Kivikylän grillausmaustetta ja suolaa molemmin puolin laitettu. Ei tihaa oot. Enemmän lämpöä, enemmän lämpöä. Enemmän lämpöä. Tuleeko se? Kyllä siellä on tulivia. Odotetaan vähän aikaa. No silleen meni sitten tää ja sit tultiin tänne Ystadiini. Täällä oli taas yksi kolari, kun se on niin outoa se ajaa se. Siinä oli vanhampi nainen ja nuori mies, ensin nuorella miehessä puuttu se vasen eturengas kokonaan, se oli lentänyt koko ripustukset, kaikki oli paskana. Hälytysvilkut siinä päällä ja se ei ole moottoritietä enää. Sillä siinä pääsi käymään, että ei siinä onneksi ollut henkilövaihtoa, ei ollut. Kun ne kummatkin oli hengissä. Sijautetaan nyt näitä vähän näitä meidän kyljyksiä sitten. Nämä saksalaisia on komeita. Näitä on neljä, nää ei mitenkään mahu tähän. Ei mahu niinku kerralla paistamaan, mutta mä laitan vähän vettä. Voi joo mennä tuoreen mehuun. Eikä sellaisiin. Vähän vettä ja kannen päälle ja sitten anna muhia ne kypsää. Mitäs muuta tässä on ollut? Tää on päivä ollut tällainen ja tänne Ystäviin tultiin ja tässä oli suomalaisia, kun se naapurit minne lähti pois. No sitten ajattelin, että jos otan niin kuin lähetty huomenna pois. Kyllä me otetaan huomenna vielä kaksi ylimääräistä vuorokautta. Tää tänään ollut 22 astetta lämmintä, täys kesä, aurinko paistanut. Nyt alkaa mennä jo, en tiedä mitä kello on, varmaan 6-7, 6 se on jo, alkaa mennä mailleen tuo aurinko. No mitä tää hyytyy? Älä hyydy siitä. On tuli vielä. Sitten ei meidän tarvitsisi 3 päivää ajaa, kun keskiviikon lähtee laiva Tukholmasta kohti Turkua. Eli tarvitsisi tää 660 kilometriä 3 päivää ajaa. Me voidaan vaan yksi yö olla siellä, mä olin ehkä Grennassa. Sitten ajetaan iltalaivaa keskiviikkoon. Tää oli ihan Annelle sanoin, että johan rupes outoa ääntä. Niin sehän sanoi heti, että tehdään näin, elätä niin. Joo, tää oli oikein mukava juttu. Siellä sellainen automaatti sitten Herran Jumala. Täytyy käydä. Mistä aina otetaan tää leirintäalue paikkaa. Anne! Tää rupesi ihan outoa ääntä pitää tää keitä. Varmaan räjähtää silmiin. No. Joo, se on räplättää tuon liian. Kyllä se nyt on outava se lämpö täysin.
on hyvän näköistä kylystä, kun siinä on tota rasvaa. Ei oo ihan pelkkä. Se on tietysti tuo makuluu tuolla. Sellaiset meillä on ajatukset nyt. Ja en tiedä sitten miten tässä mä en nyt sitten mennä jonkun retkikin voisi heittää edes huvittaa, mutta en ole varma. Anne vähän kiinnosti. Kiinnosti lähteä tuonne vähän retkelle, vaan siellä tuli kuvata sitten erikseen videoon. No kyllä ne nyt on. Tähän vaan siha otetaan tässä. Ja nyt taas nämä toiset kyljet ja siha ottaa sitten vielä. Tämä on melkein kuin talouskyljy. Kyllä on nämä saksalaiset kyljykset on komeita. Alvista ostettu. Myös tuo liekki on mikä. Laitetaan vähän jarruja siihen täyttää. Joo, suolaa on mausteena ja vähän Kivikylän rillausvastetta. Muuta meillä ei ole täällä laivassa. Me laivassa melkein, kun autossa, kun laivassa. Mitä tuo kesä sanoo? Tälleen tää menee, tää meidän lomamme. Saksassa oli oikein mukava olla, mutta hirveen vaihtelevat ilmat oli. Jatkuvasti sanotaan, että aurinkopaisto pilvistä oli vettä sato, aurinkopaisto pilvistä vettä. Tätä oli vaan koko ajan. Sitten oli viimeinen yö, mitä oli. Siellä oli myrsky. No, meillä oli sellainen aita siinä, kun meillä oli ykköspaikka, niin se siinä vierellä oli sellainen puuaita. Mä kautta kyllä mä yöllä pelästyin, kun se myrsky lennätti varmaan jonkun oksaan sitten ja herran jästakko se kolahti sitä aitaa vasta se oksaan. Joo, tällä, että näinkin hyvin pärjättiin sitten kummistien. Tässä olla varovaa sitten kun näin räiskähtelee tätä 160 asteista öljyä. Siinä voi polttaa itseasiassa. Nää nyt on vielä ihan raakoja isot kyljykset. Tehdään nyt sillä lailla, että laitetaan tänne, niin nääkin kyljykset. Sitten nää sipulit perään. Kummataan Annelta nyt toi tilkka vettä. Sais sitten niinku kypsyä. Anne! Tilkka vettä tänne! Vauhtia! Kiire on! Noni. Anni ja sitten kanska. Mä tarvin sen kannen vielä. Tää nyt ei paljon tarvitse tätä vettä, kun ihan että vähän pohja peittyy. Joo, laitetaan tänne pohjaan. Noin. Tulemme astioita. Jo pikkasen tuulee, että se ei pahemmin. Siellä on nyt sellainen pätsi, että tuntuu. Onko siellä se haarukkaja? Oh. Ja
se rupes röpmöttää tuon kaasu, että se voi olla, että olisiko se loppumas. Se rupes röplöttää tuon kaasu, että olisikohan se loppumas. Ei se mitään haittaa, on meillä niitä pulloja siellä. Sinne taisi tarvii saada sellainen pätsi, että ne kypsyy sitten. Tämä tästä päivityksestä ja sitten palaillaan astialle taas sitten. Tämä on vanha kulunut sanonta, mutta sehän on panimotyötekijä, tällä ei tuttu sanonta tämä. Joo. Nyt rupee höyryjä tulee sen, lämpö rupee tuossa. Siellä koetaan sellainen pätsi, että tuntuu. Joo, sitten huomenna taas sitten kuvataan lisää.